Tervetuloa taas kaikille, se olisi Pertti taas Laumakaupasta ja tänään me syön tällaista kouluruokaa. Ei vitsi. Me en suosittele yhtään kenellekään, arvaatteko te mitä? Näissä on näköjään jotain pöpöjä. Sen takia me pitää tilata teidän kouluun laamaruokaa. Täydellistä ruokaa luonnosta. Laamojen tekemää. Kiitos. Se avuksi on, kun tehosen on verraton. Laamaruokaa, maistuvaa, ei enää kouluruokaa.